Ötökkäasennussarjalla asennat helposti lasikuituverkot, tiheäsilmäiset alumiiniverkot, PET-verkon, joka on suunniteltu perheelle, jossa on eläimiä, sekä uudet aurinkosuoja- ja siitepölyverkot. Aurinkosuojaverkko suodattaa tehokkaasti lämmittävältä auringonpahteelta ja häikäisyltä. Siitepölyverkolla suojaat kotisi mainiosti siitepölyltä. Ennen asennussarjan ja verkon asennusta puhdista ikkunapielet pölyltä ja lialta, jotta liimapinta tarttuu napakasti. Asennussarja voidaan asentaa sekä puu- että alumiinipinnoille. Aloita asennus poistamalla asennuslistan suojapaperi. Asenna lista suoraan ja paina paikoilleen. Asenna vaakalista ylälaitaan ja leikkaa listat kätevästi saksilla sopivan pituisiksi. Asenna loput listat alhaalle ja toiselle sivulle. Seuraavaksi voit asentaa haluamasi verkon. Halutessasi voit myös vaihtaa verkon. Kiinnitä verkko asennusnauhoilla kiinnityslistojen uriin. Kun asennusnauha on paikoillaan, leikkaa ylimääräiset verkot reunoilta mattoveitsellä. Kas näin, valmista tuli. Nauti raikkaasta ilmasta ilman hyttysiä, siitepölyä tai pahtavaa auringonpaistetta. Mainio valinta lisäämään asumismukavuuttasi.